Tänä vuonna uusia malleja on tulossa muun muassa Royale, joka on uusi versio Imperial-mallista, pienempi body ja stop-tail-piissi. Todella kätevä skitta. Tässä on Gilded Maple väri. Sitten meillä on Imperialista tosi tyylikäs Bixby-versio. Tuo alhaalla on vielä mustana sama. Ja myöskin uutta on bassot. Eli Imperial Bass, josta on sekä 4- että 5-kielinen versio. Tosi hienosti resonoiva basso tuhdilla humbuckerilla. Tästä näkyy vähän väriskaalaa kanssa.